Moi. Tehän kaikki tiedätte sen jutun, että kannibaalikokki teki lihakeiton omasta päästään, mutta tiedättekö, mitä kannibaali söi pikkunälkäänsä? No tietysti pienen velipalan. Entä sitten, kun kannibaali myöhästyi pahasti illallisilta, niin mitä se sai? No se sai silloin tietysti pelkkää kylmää kättä. Tänään eduskunnassa äänestettiin taas kerran tästä sukupuolineutraalista avioliittolaista. Viime vaalikaudellahan se hyväksyttiin. Mä ajattelin silloin niin, että jokainen saa rakastaa ketä haluu, saa asua kenen kanssa haluu, viettää yhteisen elämän kenen kanssa haluu, mutta että avioliitto käsitteenä ja instituutiona minulle vanhan liiton miehenä tarkoitti nimenomaan miehen ja naisen välistä liittoa. Hävisimme sen äänestyksen. Asia ei ole minulle henkilökohtaisesti Hirveän tärkeä ja sen jälkeen olen totuttautunut siihen ajatukseen, että avioliitto käsitteenä instituutiona tarkoittaa myös samaa sukupuolta olevien liittoa. Niinpä kun tänään uudelleen äänestettiin asiasta, kun siitä oli tehty vastakkainen kansalaisaloite, niin äänestin aloitetta vastaan. Eli äänestin itse asiassa sukupuolineutraalin avioliiton puolesta koska katson, että asia on ratkaistu viime vaalikaudella, eikä siitä tulisi yhtään mitään, että tällaisessa asiassa, eikä juuri muissakaan asioissa, niin jatkuvasti vekslattais tilannetta jonkinlaisen pingpongin tapaan. Eli nyt mennään näin, mikä viime vaalikaudella päätettiin, ja hyvä niin, demokratiaan kuuluu, että enemmistö päättää. Totta kai täällä on tällä viikolla, niin kuin joka viikko, puhuttu myös taloudesta. Ja tilanne saattaa vaikuttaa tv katsojalta, lehtien lukijalta hieman ristiriitaiselta. Tilanne on nimittäin se, että Suomen taloudessa on tapahtunut käänne parempaan, talous kasvaa, työttömyys vähenee, työllisyys paranee ja myös kansalaisten ja yritysten odotukset ja luottamukseen talouteen ovat vahvistuneet. Tämä on asian toinen puoli ja hyvä puoli toinen puoli on se, että sekä kansainväliseltä tasolta, muun muassa EU-komissiolta että valtiovarainministeriöltä tulee aivan kiistattomia lukuja siitä, että Euroopassa olemme kuitenkin peränpitäjiä tai toiseksi huonoimpia. Ja niinpä se kokonaiskuva on se, että vaikka nyt mennään oikeaan suuntaan, niin hallituksen on välttämätöntä pystyä tekemään niin sanotussa puoliväliriihessä huhtikuussa uusia päätöksiä, jotka tukevat talouskasvua ja työllisyyttä, jotta hallitus voisi tavoittaa ne omat maalit, jotka se on asettanut itselleen sekä työllisyyskehityksessä että julkisen talouden osalta. Kokoomus lähtee siitä, että iloitaan siitä myönteistä talouden käänteestä, joka Suomessa on vihdoin saatu aikaiseksi, mutta ei unohdeta sitä eikä petetä itseämme. Eli vielä on valtavasti tehtävää, jotta Suomen kasvu ja työllisyys nousisivat sellaiselle tasolle, missä ollaan jo muualla Euroopassa ja minkä Suomi välttämättä tarvitsee. Tässä suhteessa odotamme, että hallitus kykenee puoliväliriihessä uusiin ratkaisuihin, oli ne sitten kannustiloukkuja, veroratkaisuja, tutkimus- ja innovaatioratkaisuja, joilla tuetaan kasvua ja työllisyyttä, jotta päästään nykytilanteesta vielä huomattavasti parempaan tilanteeseen. Tämä tällä kertaa. Moi!